Kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alikieska. Kaikki kotitaloudet ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä Rovasti että Turista. Äkkäs ei aina jaksa vapauttaa Eivätkä minut enää vilkuile! Ei hätää! Veluile autosi uudelleen! Zebra, leopardi tai löysikuvioilla! Amisauto Oy! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kaksoset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä Rovasti että Turista. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Mongolia seurajuhlistaa mongolipäivää. Pistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Hilmitseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 65. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. Iskevän fiiliksen ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Iskevän fiiliksen ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. Siinä on Tarvalossa. Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta pubisille häpytäiden muista tärpäkkiä. Tilaa heti numero 0700 525 625. Pubisi häpytäiden muistaja. Pubisi häpytäiden. Mongolia seurajuhlistaa mongolipäivää. Pistäkäämme kansamme uudeksi jälleen. Jätä minun. Kiitoksia vaan. Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa. Kiitos ja näkemiin. Hilmitseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 65. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Missä leikkani kansan kaikki niin tarpeisiin?
082 49212 Nuljunta vaara.